Haispees-esite R-kioskista. Nyt kannattaa tilata Anna. Anna! Saat mahtavan syksyn muotinumeron jo etukäteen kaupan päälle tällä tarjouksella. Ja nyt 4 kuukaudeksi puoleen hintaan. Tilaajalahjaksi lähetämme sinulle Annan uuden allakan. Vastaa tähän tarjouskirjeeseen tai soita ja tilaa heti. Samalla osallistut upeiden palkintojen arvontaan. Anna! Kokeile erilaista ihon kosteuttamistapaa. Oil of Olein Hydrogel on laajentunut sarjaksi, johon kuuluu Perfector, Icon Tour ja Night Repair geelit. Ilman hajusteita, ilman väriaineita ja ilman rasvaa. Paljon puhdasta kosteutta, joka auttaa ihoasi näyttämään nuorekkaalta ja raikkaalta. Kokeile Oil of Olein Hydrogel-tuotteita. Siva on selvää säästöä. Yli 1000 edullisen lisäksi elokuussa sivallettuun hintaan. 4 purkkia Joplea jogurttia 6,90. Ilo kaurahiutaleita 6,50. Ripjuomat markka 70. Taffelsipsit 7,90. Philips paristoja 6 kappaletta 12 markkaa. Siva on selvää säästöä. Hyviä uutisia Askosta. Nyt myydään Askon lattia tyhjiksi pilkkahintaan. Esimerkiksi tämä hylly 104,9. 7 päivän ajan. Askossa on. Haispees-esite R-kioskista. To be a lifeguard, you gotta be a good swimmer. And the rules are very simple. The first 25 people back here on the sand are in. Think you're pretty hot stuff, don't you? Top of the class. Whoa, whoa, whoa! Don't forget this. Welcome to rookie school. Rookie what? What's your problem? It's called exhaustion. Haven't you heard of the miracles of modern science? Steroids. Well, I've got a line on her, Mr. Gannon. Yeah, good for you. If she's with another guy, bury him too. Haluamme tarjota parasta. Tuhti tuttu ja turvallinen Saarioisten maksalaatikko. Nyt 5,90 rasia. Aina yhtä hyvää. Ja nuolaisen jälkiruuaksi Ingmanin topseja. 5 makua, markka 90 kappale. Osta kerralla koko laatikko. Meiltä K-kaupasta. We've been going to high schools to see what everyone thinks of new Clear Stick from Clearasil. So you use this on your pimples? Yes and no. You use it on pimples and all over your face to help prevent new ones. Whoa, this feels like it gets under your skin. Yeah, where pimples start. So I stick it on, and I won't get stuck with pimples? Excuse me? It gets under your skin to help prevent new pimples. Works. New Clearasil Clear Stick gets to the problems before they get to you. Just use it. Tappava ase. Mel Gibson ja kaveri. Taas täällä. Tällä kertaa vanha sähläri. Ja Elaine hurjin mimmi. Yrittävät mukaan kyytiin. Kesän rajuin ja hauskin toimintaleffa. Tappava ase 3. Hello, street hiker. Hyppää tossuun. Nyt! 175. Kipinkapin K-kenkään. Sieltä löydät sopivat. Nyt T-kaupasta Soft Embo WC-paperi 15,90 ja Emilia talouspyyhe 11,90. Syksyn suuri elosluettelo on ilmestynyt. Soita 9013 131. Saaka on noita pillisalmiakki, merkari, sitruunasalmiakki, hedelmälekkari, King Kong, lakunamu, vahtorai, SMX, hedelmäkuvio, kapteeni salmiks, lamua riittää! Mansikka sydän, turkin, pippuri, hippo ja patti, kristallilatti, tennismailla upotutti, liitulla kuroista dumpi, kysy myös irtokarkkipusseja. Äkkiä R-kioskille.